Hienoa, kun päätit likata videon auki ja täytyyhän tääkin paikka teille esitellä, kun tässä käy. Tuolla jossakin missä, tossa noin, näkyy kuuluisa Hollywood-kyltti. Tää on varmaan lähin piste, mihin tietä pitkin voi kylttiä mennä. Et sit patikoimalla ja haikkaamallahan pääsee tonne periaatteessa viereen asti, mutta siihen ihan kyltille meneminen on laitonta. Sen kyltin yläpuolella on paikka, mihin pääsee polkuja pitkin, mutta se on todella jyrkkää ja vaikeakulkusta rinnettä ja täällä on taas 33 lämmintä, niin ei viitti lähteä sinne oikein nyt muutamaa tuntia käppäilemään pahtava auringon alla. Eli tosta kun toi tie menee vielä tonne suuntaan, niin siitä on 100 metriä maks kääntöpaikalle ja sen lähemmäksi ei tie mene. Tuossa kyltin takana on noita radiomastoja ja puhelinmastoja ja muita, niin sinne alueelle ei pääse. Mutta tuo toisella puolella, en tiedä näkyykö tähän, niin tuon niinku H-kirjaimen taakse sinne pääsis tuolta yläkautta haikkaamalla, mutta se on tosiaan järjettömän jyrkkä rinne. Ja tonne nyt ei näy, mutta tuolla on Hollywood Lake, eli semmoinen tekoallas, mikä on ihan järven kokoinen. Mutta katsotaan, jos päästäis kohta siihen lähemmäksi, että me lähdetään käppäilemään tonne suuntaan tietä tosta kohta ja katsotaan sitten, että jos päästäis siitä lähempää kuvailemaan. Siirryttiinkin tossa autolla vähän alemmaksi ja nyt tossa takana näkyy Hollywood Lake Park. Tuolla on joku lasten leikkipaikka, en tiedä näkyykö puskien ohi. Tuo rinteessä takana näkyy taas Hollywood-kyltti. Ja kohta päästään kuvaamaan varmaan ihan siihen järvellekin päin. Se pitäisi olla tossa toisella suunnalla hetken matka päässä. Äsken tuossa sanoin teille, että on Hollywood Lake Park, mutta onkin Lake Hollywood Park. Niin päin. Mutta täällä ihmisiä jo ulkoiluttaa koiria. Tuossa heittivät yhdet frisbeitä koiralle. Porukka pelaa erilaisia pallopelejä. On piknikillä, ottaa aurinkoa. Kaikkea kokoontuvat tänne. Tossa on vähän matkan päässä. Jää nyt tonne puitten taakse ja saattaa muutamia ihmisiä teille näkyä. Niin siinä on ihan semmonen erillinen paikka, mistä voi mennä ottaa kuvia tosta kyltistä. Ei näin mä ihan tähän puiston reunalle näy se itse järvi, mutta se on tuolla vastakpäisen kukkulan ja tämän kukkulan välissä tuolla noin. Siinä on semmonen iso patokin, minkä taakse on sitten padottu toki se vesi. Mut katsotaan nyt, jos sekin vielä saatais näkyviä tähän Vilmin pätkälle. Siinä se on yksi osa Lake Hollywoodia. Eli tossa on ainakin 2 patoa. Tässä tuonne päinvastaiseen suuntaan yksi pienempi pato. Sitten tää vedenpinta on tällä puolella selvästi alempana. Sitten tuossa on tommonen isompi pato. Näkyy tuolla järven perällä. Ja sen jälkeen taas laskee alemmaksi. Siellä on sitten se suurempi järven puolisko. Katsotaan nyt, jaksetaanko tonne padolle asti kävellä. Meillä on pieni tyttökin tossa mukana ja täällä on pahtava helle, mutta jos jaksetaan, niin otetaan sieltäkin sitten kuvan pätkää. On tää näkymä kyllä mieletön. Ja jaksettiin kävellä tähän padolle. Niin kuin näette, siinä se on Lake Hollywood. Eli tämähän on tekojärvi, kuten taisi jo alussa mainita, tällä valtavalla padolla, minkä päällä kökötetään, niin tällä tehty. Ja tuolla rinteessä näkyy Hollywood-kyltti.
Ja tuolla jossakin on myös se puisto, missä äsken filmin alussa käppäiltiin. Ja mä virheellisesti teille sanoin, että tää järvi jatkuisi padon tällä puolella. Mutta ei se jatku. Mutta tässä on mahtavat näkymät tonne kaupunkiin. Kartasta silloin kun kattelin ennen kuin tähän läksin, niin se oli toi toinen ylempi pato. Mä erehdyin luulemaan, että se on se, mihin pääsee kävelemään päälle. Mutta se olikin tää pato, mikä sitten estää veden virtaamisen tonne kaupunkiin ja millä tää itse Tekojärvi on aikaiseksi saatu. Sitä en tiedä mikä tän ajatus on ollut, miksi tää on tähän aikanaan tehty tää Tekojärvi, mutta joku ajatus siinä on ollut. Onko siellä sitten haluttu varastoida vettä vai onko sitä vaan haluttu tehdä järvi lähelle kaupunkia? En tiedä. Käppäillään vähän tätä eteenpäin vielä tonne katsomaan, millaista näkymää täältä tulee. Täällä päin ei ole tullut itsekään vielä kertaakaan käytyä, niin itsellekin täysin uutta. Onhan nämä vuorimaisemat mahtavia ja nämä on todella jyrkkärinteisiä. Toikin mikä tuolla nyt näkyy, niin se on ei nyt pysty suoraan, mutta todella jyrkkärinteistä reunaahan siinä on. Jaha, päästäänkö me täältä enempää tonne päin vai olisiko tästä lähettävä ton järven toista puolta sitten menemään kävellen tonne takaisinpäin. Vähän näyttää siltä, että me ei kauheasti tänne päästä. Ja on täällä portti auki, että tänne pääsee. Täällä on toisesta suunnasta tulon parkkipaikka, näin mä. Jaha, ja siinä on semmoista tarinaa. Aukeaa kyllä mahtava näkymä tonne yhdelle osalle kaupungin päälle täältä. Tossa on tommosia aivan surkeita pieniä kämppiä tuolla Kukkulalla. Toi etumainenkin tossa taitaa olla 5-kerroksinen omakotitalo. Toi mikä on täällä ikävä asia on toi valtava liikenteen määrä ja siitä aiheutuva saaste ja jatkuva pieni tommonen usvopilvi. Elikkä toi nimenomaan on sitä tuo kaupungin päällä, vaikka siellä nyt on pilvetkin, mutta toi matalammalla oleva osa, niin se on nimenomaan tätä saastetta. Lähdetäänpä takaisinpäin ja mietitään, jos mennäänkin järven toista puolta sitten takas tonne autolla. Tämähän menee tää alue kiinnikin aina auringon laskiessa, mutta vielähän toi mollukka on korkealla tuolla, että vielä on portit auki. Joo, kävellään nyt takaisin järven toista puolta, niin tuleepahan kierrettyä koko järvi sit saman tien. Eli tää on nyt sama puoli järveä, missä se puisto oli alussa. Tuossa oikealla näkyy hyvin, miten jyrkkiä nämä reunat on. Täällä on pieniä maavyörymiä vähän väliä ja välillä on aina sitten varoitusmerkkejäkin maavyörymistä. Muuten tää reitti on ihan hieno, mutta tommonen teräsaita, minkä päällä on piikkilangat, on koko matkan tossa vierellä. Oletan sen johtuvan siitä, että muuten toi roskattais koko järvi ja toi ranta-alue, jos ei siinä olisi tommoista aitaa, kun täällä
valitettavasti roskaa ja muuta on, varsinkin tuo taajaman puolella, niin kadun varsissa vaikka kuinka paljon. Tietysti nyt Hollywoodin ja Beverly Hillsin alueita lukuun ottamatta. Ja ehkä Bellairia myöskään. Siellä todennäköisesti on siestiä, siellä ei ole tullut varsinaisesti käyty. Se on perinteisen loppuhöpinän aika täältä Hollywoodin rinteiltä. Tossakin taas itse asiassa taustalla, en tiedä näkyykö kameraan, niin mahtava talo tuolla mäen päällä. Ja kohta tuolla mun nenä edessä näkyy varmaan tämän reitin viimeistä kertaa Hollywood-kyltti. Mutta hienoa, jos jaksoit katsoa tämänkin videon ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tee se. Se tekee mut entistä iloisemmaksi. Ja pistä myös sitä peukun kuvaa, niin saadaan toi YouTubeen suosittelemaan näitä mun videoita enemmän. Mut kyllä tää mahtava paikka, ei siitä pääse mihinkään. Ja näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin ja näytetään teille viimeisen kerran toi Hollywood-kyltti tuolta vielä. Siellä se on, toivottavasti näkyy kuva. Se on moro!